Kirkkosaaren tonttien ensimmäinen hakukierros päättyi 31. lokakuuta 2024. Muhoksen kunnalla oli tarjolla 35 omakoti- ja rivitalotonttia, joista saatiin yhteensä 74 tarjousta omakotitonteista ja 6 tarjousta rivitalotonteista. Tontit varattiin korkeimman tarjouksen tehneille ja 14 tonttia varattiin ensimmäisellä kierroksella. Oulujoen puoleiset tontit kiinnostivat eniten, tosin muutama jäi vielä varaamatta. Tonttivarauksista päätetään pian ja päätökset julkaistaan kunnan nettisivuilla maanantaina 11. marraskuuta 2024.